Nuoret elävät maailmassa, jossa kaikkinainen muutos on jatkuvaa sekä omassa elämässä että ympäröivässä yhteiskunnassa. Usein oma tulevaisuus on epävarmaa. Opiskelemaan ja työelämään pääseminen ja oman paikan löytäminen mietityttää sekä nuoria että huoltajia. Uudessa tilanteessa on tärkeää saada neuvoja ja tuntea kuuluvansa joukkoon. On tärkeää, että vanhemmat ja opettajat yhdessä pysähtyvät nuoren asioiden äärellä ja että nuori tulee nähdyksi ja kuulluksi omana itsenään, ollen tietoinen omista vahvuuksistaan ja haavoittuvuuksistaan. Erityisen tärkeää on, että opettajat ja nuorta ohjaavat aikuiset ovat tietoisia nuoren elämän tilanteesta ja voivat olla nuoren ja huoltajien tukena erilaisissa haasteissa. Kyllä siinä nuoren elämässä voi olla monta asiaa, jotka vaikuttaa siihen sen pärjäämiseen koulussa. Et kotona voi olla asioita, jotka heijastuu sitten siihen nuoren arkeen. Voi olla avioerotilanteita, voi olla konkurssi, joka vaikuttaa sinne vanhempien elämään ja sitä kautta myöskin siihen nuoren elämään. Että olisi tärkeää, että opettajalla on tietoa siitä, mitä nuorelle kuuluu sen koulumaailman ulkopuolella. Lapset puheeksi -menetelmän pyrkimyksenä on tukea nuoren hyvinvointia, oppimista ja suotuisaa kehitystä kodin ja koulun yhteistyönä sekä tuoda oma panoksensa nuoren sosiaalisten ja tunne-elämän ongelmien ehkäisyyn. Lapset puheeksi -keskustelu auttoi minua tosi paljon, koska mä tulin tänne työyhteisöön uutena opettajana kesken lukuvuoden ja luokanvalvojuus napsahti, niin se oli hyvä konkreettinen keino heti päästä kontaktiin niiden oppilaiden ja huoltajien kanssa. Että mulla oli joku syy, minkä takia olisi kiva tavata ja se helpotti sitten tutustumista oppilaisiin sekä perheisiin. No, opettajan työnkuva on tässä vuosien varrella muuttunut hirveästi ja tuntuu, että aina tulee lisää, mutta nyt mun mielestä tämä lapset puheeksi -keskustelu on hyvä työkalu, vaikka se viekin sitä aikaa. Että se lisää niin paljon sitä oppilaan ja perheen tilanteen ymmärtämistä, että se aika nimenomaan kannattaa käyttää siihen. Lapset puheeksi -keskustelu on tuonut erityisesti tämmöisiä niin kuin pienempiä asioita, pienempiä ongelmia, mitkä ehkä muuten olisi voinut jäädä pimentoon. Ehkä se on ollut semmoinen hyvä niin kuin selkänoja, mikä niin kuin on antanut sen mahdollisuuden sitten niin kuin kysyä niitä ehkä vaikeitakin kysymyksiä ja sitten myös ehkä niin kuin sitä ei ole tarvinnut sitten erikseen perustella. Lapset puheeksi -kartoituksessa käydään läpi nuoren elämäntilannetta. Keskustelussa tunnistetaan nuoren vahvuuksia ja haavoittuvuuksia kotona, koulussa ja vapaa-ajan ympäristöissä. Lapset puheeksi -keskustelussa tehdään toimintasuunnitelma, miten vahvistetaan ja vaalitaan nuoren elämän tärkeitä vahvuuksia. Samoin pohditaan keskeisiä haavoittuvuuksia ja etsitään niihin ratkaisuja. Jos arjen sujumiseen tarvitaan enemmän tukea, kutsutaan koolle neuvonpito. Siihen osallistuu ihmisiä nuoren kasvuympäristöstä. Vanhempien, työntekijöiden ja nuoren näkemykset ja kokemukset eroavat usein paljonkin toisistaan. Kysymys ei ole oikeasta tai väärästä, vaan siitä, että jokaisella on oma näkökulmansa. Koti ja koulu ovat erilaisia kehitysympäristöjä, joten nuoretkin toimivat niissä eri lailla.